Nuts Midnight Sun Trail Ultra on tässä muutaman viikon päästä ylläs pallas hetta vaellusreitillä ja nyt käydään muutamia asioita siihen huoltoon reitillä ja kisassa tapahtuvaan huoltoon liittyen. Elikkä 125 kilometrin sarjalla, joka lähtee siis perjantaina kello 24.00 Jounin kaupalta Äkäslompolosta, on 6 huoltopistettä. Huoltopisteet on Peurakaltio, Pahtavuoma, Rauhala, Pallas, Hannukuru ja Pyhäkero. Kaikilla näillä huoltopisteillä on tarjolla urheilujuomaa, vettä, suklaata ja sipsiä. Lisäksi huoltopisteeltä löytyy sitten puhelin, toimiva puhelin, sitten on ensiapuvarustus ja tietenkin toimitsijoita, jotka voi sitten tarpeen tullen auttaa kilpailijoita. Tuolla 55 kilometrin sarjalla huoltopisteitä on 2 kappaletta, joista toinen on Hannukuru ja toinen on sitten Pyhäkero päivätupa. Ja näilläkin huoltopisteillä on sitten sama varustus kuin näillä 125 kilometrin huoltopisteillä. Tuolla tunturissa kaikista puroista pystyy juomaan, joten se vesihuolto ei olekaan sitten se ongelma. Mutta siitä huolimatta sitä pitää kuljettaa noin 1 litran verran mukana. 125 kilometrin taipaleella niin se ensimmäinen 75 kilometriä. Siellä on pätkiä, joissa veden löytäminen on vähän hankalaa, mutta niistä sitten ilmoitetaan aina huoltopisteellä erikseen, että muistaa täyttää juomapullot etukäteen. Huoltopisteellä voi sitten myöskin järjestää omaa huoltoa, eli jos haluaa huoltopisteelle kaveri, joka käy huoltamassa, se on täysin sallittua. Huoltopisteiden välillä sitten se oma huolto ei ole sallittua. 125 kilometrin sarjalle drop bagi, eli tämmönen varustekassin, järjestää ja kuljettaa sinne Pallaksen huoltopisteelle. Keskeyttämiset ainoastaan huoltopisteille, eli jos tuntuu, että et pysty etenemään, loukkaat itsesi tai väsymys iskee, niin että matka jatkaminen on mahdotonta, niin keskeyttäminen ainoastaan huoltopisteelle, missä keskeyttämistä pitää ilmoittaa sitten toimitsijalle. Jos siis keskeyttää, pitää sieltä huoltopisteeltä tai tarkistuspisteeltä kävellä lähimmän tien varteen. Montellinmajalta on 3 kilometriä, Hannukurusta 7 kilometriä ja Tappurista 8 kilometriä lähimmälle tielle. Ja siellä ne toimitsijat sitten neuvoo, että mihin suuntaan sieltä pitää lähteä. Siinä tapauksessa, että sattuu sellainen loukkaantuminen tai sairauskohtaus, että sieltä ei yksinkertaisesti enää pysty kävelemään, niin pelastuslaitos hoitaa sitten ne evakuoinnit. Mutta kaikkien kilpailijoille tulee muistaa, että se evakuoiminen saattaa kestää useita tunteja. Ja silloin pitää hankkiutua säänsuojaa joko autiotuvalle tai vastaavaan paikkaan. Reitillä on tietenkin kiviä, liukkaita, juurakoita, jyrkkiä alamäkiä ja niissä tulee noudattaa erityistä varovaisuutta. Juoksijat tekee tästä tapahtumasta omalla toiminnallansa ja käytöksellään sitten turvallisen, eli jos siellä jollakin on joku hätää, niin muistakaa kysyä kanssajuoksijoilta, että miten menee, tarvivatko he apua ja niin edespäin. Eli osallistujat nimenomaan tekee tapahtumasta turvallisen. 55 kilometrin sarjalla on Pallakselta lähtee perässä juoksijat, jotka sitten auttaa tarvittaessa ja heillä on myöskin
toimivat viestintävälineet, jota apua saadaan. Eli jos esimerkiksi tuntuu, että et tiedä mihin suuntaan sillä reitillä pitää lähteä, niin sitten voi odottaa niitä perässä juoksijoita, jotka kyllä osaa neuvoa oikean suunnan. Muistakaa, että ne pakolliset varusteet, mitkä kisaohjeessa mainitaan, niin tulee olla kaikilla mukana jo pelkästään sen yleisen turvallisuuden kannalta. Eli jos siellä jollekin muulla tulee se hätä, niin pystyt sitten auttamaan niillä esimerkiksi omilla varusteilla. Puhelin kannattaa miettiä se liittymä, eli tuolla tunturissa pohjoisessa niin parhaiten toimii Soneran liittymät. Mieti, kannattaako hommata se prepaid kisaa varten. Jos vaihdat liittymän tätä kisaa varten, niin silloin muista ilmoittaa se vaihtunut puhelinnumero järjestäjille.